ihmisen kanssa hän onneksi suostui ajamaan. Mä olin siinä matkalla valkoinen kalkkuna siinä ahdistuksessa, että mitä ihmeessä mä osaan sanoa pyhityksestä, varsinkin kun sitten pitää sitä painoarvoa olla, että voisi sanoa, että mä oon niin pyhittynyt ja mä tuun kertoa teille, että miten se pyhitys tapahtuu. Mutta mä nyt tuun kertoa sitä, miten se Raamatussa ymmärtääkseni, miten se voisi niin kuin tapahtua. Se on kyllä hyvin mielenkiintoinen aihe ja mä ajattelin, että se joskus se ansaitsisi ihan niin kuin semmoisen päivän tutkia pyhitystä. Se on nimittäin hyvin semmoinen evankeliumikeskeinen aihe, kun sen ymmärtää evankeliumin pohjalta. Ja nyt meillä on puoli tuntia aikaa ja mä en haluaisi pitkästyttää nyt semmoisilla teorioilla tai mennä yksityiskohtiin nippeleihin. Nimittäin mennään roomalaiskirjeen 6. lukuun. Ja mä ajan säästämiseksi en lue sieltä, mutta sä voit ottaa sen Raamatun esille, jos sulla on mukana tai nykyään on kännyköissä. Ja voit sieltä 6. luvusta katsoa. Nimittäin aikaisemmissa luvuissa Paavali on käsitellyt meidän asemaamme Kristuksessa, meidän vanhurskautumista ja meidän lapseltamme Kristuksessa, Jeesuksen työtä niin kuin sen kannalta. Ja 6. luvussa, 5. luvun lopussa hän sitten kysyy, että kun kerran meillä on näin valtava asema Kristuksessa ja kun kerran armo on näin käsittämättömän suurta, niin eikö sitten ole totta, niin kuin hänen vastustansa väittivät, että me voidaan tehdä käytännössä mitä vaan, koska armo peittää kaiken. Ja mä ajattelenkin, että kun evankeliumia julistetaan oikein, niin sen pitää tulla niin alas, ja sen pitää olla niin täysmääräistä ja niin Kristusta korottavaa, että siinä aina onkin se vaara. Siinä aina onkin se vaara ymmärtää se niin, että armo on nyt niin suurta, että mä voin elää niin itsekkäästi kuin haluankin. Ja vasta silloin joku on sanonut, että kun evankeliumi julistaa sillä tavalla, että se voi ymmärtää väärin, ilman semmoisia muttia ja ehtoja, mutta että sun pitää, niin silloin se vasta on todellista evankeliumia. Mutta Paavali sitten vastaa siihen sanomalla, että eihän toki. Ja sitten hän kertoo, että ettekö ole kuulleet evankeliumista, ettekö tiedä. Hän käyttää sellaista ilmaisua, mitä mä itse asiassa sen yhden nippelin tässä tämän Raamatun alustuksen aikana haluan selittää, mitä se tiedä-sana tarkoittaa siellä Roomalaisille 6 ja jakeessa 6. Mä lupaan, että se on ehkä mun ainoa nippeli, muuten mennään silleen sieltä vähän yleisemmällä tasolla. Mutta oikeastaan ennen kuin mä lähden tähän opetukseen, niin mä haluan semmoisen mielikuvan sulle antaa, että kuvittele, että jossakin on kaunis kesäinen päivä, se piristää meidän mieltä keskellä talvea, ja olet uimapatjalla semmoisen kauniin joen, tai kauniissa joessa, et hukkumassa, vaan se patja kannattaa sua, ja se virta on vahva, ja sä lepäät sen patjan varassa, ja se virta kuljettaa sua. Nyt jokainen keskittyy ja kuuntelee vähän aikaa miettii sitä, eikö niin? Eli menet sinne omien muistoihin maailmoihin, kun olet joskus ollut uimapatjalla jossain etelässä, eikä sitä patjan kiepautumiskokemusta et muista, vaan sen, kun se patja kannattaa sua, ja samaan aikaan yhdistät jonkun semmoisen kauniin joen. Onko täällä jokia muuten täällä joki? No niin, täällä on joki joina. Näin, se yhdistyy vaan. Hoksattimet tallella. Joo, oli vaan hyvä kysymys. Oikein hyvin menee. Laitetaan tosta poikki sitten tuolla. Niin, voitte mieltää sen joen ja sitten semmoisen virran siihen ja aivan ilman, että itse teet mitään, se joki kuljettaa sua kohti sitä päämäärää, minne se joen pitääkin viedä, minne se joki vetää. Mä voidaan sitten lopuksi vielä vähän selittää, palataan sinne mielikuvaan. Mä haluan, että se mielikuva olisi meidän nyt mielessä, mitä jotenkin liittyy evankeliumin keskeiseen pyhitykseen. Nimittäin, kun en mä tiedä teistä, mutta monesti kun mä kuuntelen opetusta pyhityksestä tai pelkästään jos jonkun raamattutunnin aiheena on pyhitys, niin mulla tulee jo pala hukkuun valmiiksi. Tulee semmoinen kokemus siitä, että nyt se rima kumminkin nostetaan niin korkealle, että mä en tule koskaan pääsemään siihen. Onko kellään sama kokemusta? Et nyt jotenkin se armo niin kuin häviää, että se armo-opetus on, niin kuin tulee jossain muualla, mutta nyt puhutaan siitä, mitä minun tulee tehdä. Ja nyt rima vedetään niin korkealle, että jos mä oon Kristuksen kanssa ollut vuosia, niin mä tiedän sen, että mä en tule kumminkaan pääsemään. Eli nyt mua tullaan muistuttamaan niistä kaikista epäonnistumisista ja kaikista huonosta vaelluksesta, mikä ei vieläkään ole parantunut. Mä olin aivan nuori uskossa, niin mä ajattelin, että mulla on 1 tai 2 ongelmaa uskossa. Ja sen jälkeen, kun mä ne saan karsittua elämästä, niin mä oon oikeastaan aika pyhittynyt.
sen jälkeen on semmoista pientä Jumalan koulua ollut, että huomaa, että ongelmia on pari nollaa lisää sinne 1 ja 2, mitä silloin. Mutta lähtökohtana on se, että armo riittää kaikkeen meidän elämään. Roomaiskirje, mikä on Paavalin pääopetuskirje, niin Paavali ei lähde pois armoa ja Kristuspohjaltaan. Itse asiassa, mä nyt sanon tässä vaiheessa jo sen, Paavali kirjoittaa 7. luvun Roomaiskirjeeseen sen takia, että hän tietää, että me kristityt yritämme pyhittää itseämme. Kun 6. ja 8. luvussa hän kirjoittaa siitä, miten pyhitys voisi tapahtua, Kristuskeskeistä pyhitystä, mitä hän saa meissä aikaan, niin 7. luvussa hän kirjoittaa sitten, miten se ei tapahdu. Ja kun sitä 7. lukua lukee, niin huomaa, että Jeesus häviää kokonaan sieltä, jonka se 25 kertaa on minä. Se muuten käy meidän uskossa aika helposti, eikö totta? Aika helposti, kun me nähdään ongelmia ja ahdistuksia ja sen oman kilvottelun keskellä ja pyhityskilvottelun keskellä käy niin, että Jeesus jotenkin häviää taka-alalle. Ja päähuomiossa on pelkästään se, että mitä minä pystyn onnistumaan tai miten minä epäonnistun tai en pysty. Mitä pyhitys sitten on? On tietysti ihan hyvä kysymys meillä ensimmäisenä, kun me puhutaan pyhityksestä. Lähtee mun näitä muotoilemaan ja mä uskon ja toivon, että tämä voisi synnyttää sitä keskusteluakin. Siis tämä ei ole mitään nyt ehdotonta, vaan se on olla eri mieltä ihan vapaasti ja sitten heittää ajatuksia ja löydetään yhdessä. Mutta pyhitys ei ole Paavalin opetuksen mukaan synnittömyyttä. 6. luvun toisessa jakeessa hän sanoo, että emme voi elää synnissä enää, kun olemme Kristuksessa, joka tarkoittaa sitä, että emme voi elää sopusoinnussa synnin kanssa. Siitä johtuu se, että kristittyyn sattuu synti. Ja se tuska, mikä meillä on siitä juuri, että me emme elä silleen, kun haluaisimme elää, tai kompuroimme asioissa, missä me emme haluaisi olla, niin se kipu ylipäätään tulee siitä, että me ollaan Kristuksen omia. Ja meissä on se uusi osa, mihin kohta ehkä vähän tullaan, mikä kertoo, että synti sattuu meihin. Se ei ole siis synnittömyyttä, mutta se on sitä, että meillä on sopusoinnusta niin yhtä mieltä synnin kanssa. Me haluaisimme elää toisin. No toisaalta 6. luvussa Paavali sanoo myös sitä, että synti on aikaisemmin ollut niin kuin isäntä, jolloin hän vetoaa sen aikaiseen siihen käytäntöön, missä oli orja. Ja orja tietysti on isäntä. Ja isäntä määrää sen, miten orjan tulee elää. Nyt hän sanoo, että synti on ollut niin kuin isäntä, joka on pakottanut tottelemaan meidät. Ja nyt hän sanoo, että se isäntävalta on vaihtunut. Eli synti ei voi riepotella eikä heitellä meitä ja käskeä meitä tekemään asioita, vaan meidän isäntä on Kristus ja armo. Pyhitys on jotakin muuta kuin sitä, että me haluaisimme, että meillä olisi vähemmän ongelmia. Mä nyt sanon vähän rohkeasti ja suoraan, mutta pyhitys ei ole vielä sitä, että minä haluaisin muuttua paremmaksi. Tai että mä haluaisin, että mulla olisi vähemmän ongelmia. Tai että mun helmasyntini vähenisi. Se on hyvin luultavasti ihan itsekyyttä. Että muut näkisivät, että mulla olisi vähemmän ongelmia. Ja mä voisin sanoa toisille. Ja mä voisin vähän nousta rintarottingilla, että ai teillä on ongelmia, mutta mä oon päässyt niistä eroon. Se on luultavasti samaa lihallisuutta kuin kaikki muukin synti meissä. Pyhitys ei myöskään ole sitä, mä ajattelen niin, että se ei ole niinku semmoista luetteloa, mitä voidaan luetella itsellemme, että on onnistunut nyt välttämään sitä ja tätä ja tuota, en ole tehnyt sitä tai olen tehnyt tätä. Se on taas, mä uskon, että se on meidän itsekyyttä. Siellä ei ole sitä Kristuksen mieltä. Itse asiassa fariseushan publikaanin seurassa luetteli juuri näitä ominaisuuksia. Ja mä ajattelin, että on ainakin minulla ihan hirvittävän helppo lähteä luettelemaan. No mä sentään opetan raamattua ja mä sentään niin ja mä sentään näin ja eihän tuo toinen kumminkaan. Ja me haluttaisiin verrata itseämme toisiimme, että me saadaan semmoista hyvää mieltä, että no ainakin Jumala, ainakin minut voisi hyväksyä, että ainakin mä pelastun, koska mä oon vähän parempi kuin tuo toinen. Se on semmoista luonteenomaista ihmisyydelle. Fariseukset onnistuivat elämässään varmasti paremmin kuin me kristityt siinä omassa kilvoittelussaan, siis toteuttamaan Jumalan tahtoa vanhan testamentin pohjalta, välttämään asioita ja tekemään hyvää, niin kuin Jumala sanoi. Jeesus silti tuomitsi heidän pyhityksensä ja sanoi, että se ei ollut sitä, mitä Jumala tarkoitti se pyhityksen olevan. Me huomataan siis se
että pyhitys ei vielä todellakaan ole sitä, että vältetään tai tehdään asioita. Vaan pyhitys on jotakin muuta. No se on tietysti Raamatun mukaan se on muuttumista Kristuksen kaltaisuuteen, mutta nyt meidän on hyvästi kysyä, että mitä se Kristuksen kaltaisuus on. Tai jos voitaisiin Jeesusta kuvata yhdellä tai kahdella sanalla, niin mikä se sana olisi? Ja mun mielestä yksi aika vahva sana on sääli, joka on myötätunto. Jeesuksen elämää leimasi se, että hän koki hyvin suurta myötätuntoa alaspainettuja ja heikkoja ihmisiä kohtaan, niitä, mitkä ei täyttäneet sitä lain mittaa. Publikaaneja, miettikää siis niitä valtion niin vihollisia ja petollisia Rooman kätyreitä ja muita syntisiä kohtaan. Ja häntä myös kuvastaa sana laupeus. Ja ne ominaisuudet teki sen, että hän purotti oman olemisensa, sanomansa, rakkautensa ja armonsa niin alas, että ne alhaalla olevat ihmiset pystyvät tavoittamaan Jumalan. Kun taas fariseukset jäivät sinne ylös omaan siihen erinomaisuuteensa, he sanoivat, että tulkaa te ihmiset tänne, me kerrotaan miten teidän tulee elää. Jeesus taas meni alas ihmisten pariin ja sanoi, että hän näyttää se, mitä Jumalan rakkaus on sillä, että hän tulee näin alas etsimään teitä ja ottaa kiinni sieltä, missä te olette. Itse asiassa Matteuksen evankeliumissa, jos oikein nyt muistan, niin siellä on aika lähekkäin 2 kertaa, kun Jeesus moittii fariseuksia ja sanoin heille, että mikä mä ajattelin, että se on ajankohtainen aina, ainakin itselleni. Hän sanoi, että te kyllä kilvottelette Jumalan käskyjen ja lainsäädännön mukaan ja te kyllä teette niin kuin ihan yltiötarkasti näitä asioita, mutta te olette unohtaneet laupeuden. Eli hän puhuu, että jos te haluatte niin kuin oikeasti pyhittyä ja näyttää uskoa ja kasvua todeksi, niin se on laupeus. Tähän väliin pitää sanoa, että tätä laupeutta ja sääliä, jumalallista sääliä ei taida meihin tulla oikein muuten kuin sen kautta, että me joudutaan itse särkymään ja näkemään, että meissä itsessämme ei ole niitä ominaisuuksia. Jumalan täytyy ne meidän lahjoittaa ja antaa. Aika monesti on niin, että semmoinen ihminen, kenen kanssa meidän on hyvä olla, jolle voisi avata koko sielunsa ja ongelmansa, niin yleensä se ihminen kokenut kovia elämässä. Eikö totta? Ja sitten taas semmoinen ihminen, joka on päässyt helpolla, joka tietää miten tulisi tehdä, niin ei semmoisen ihmisen halua kertoa oikeastaan yhtään mitään, vaan haluaa pitää sen oman kulissinsa kunnossa, koska kokee, että toinen on valmis lyömään heti jokaista virheestä. Milloin mä muuten aloitin? Paljon kun mulla on aikaa. On sulla kyllä myöskin kerran. Niin, sitten tulee niitä merkkejä, mä tiedän. Joo. Sitten mennään sinne 6. jakeeseen. Niitä ajan säästämiseksi en niitä aikaisempia käy läpi, mutta 6. jakeen alku tuntuu olevan Paavalille hyvin tärkeää tähän pyhityksen perusteluun. Mä nyt luen tämän täältä ääneen. Hän sanoo, että mehän tiedämme, että vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, jotta synnin ruumis nujerrettaisiin, niin ettemme enää palvelisi syntiä. Huomatkaa, palvelisi syntiä siis, että emme olisi niin kuin orjia, se synti on meidän Herra, jota meidän pakko totella. Ja mä haluan nyt keskittää siihen, me tiedämme kohtaan, mutta sitä ennen mä kerron nopeasti tämän jakeen niin kuin muun kehyksen tässä. Nimittäin meidät on yhdistetty Kristukseen. 2 toisilleen täysin kuulumatonta ja erilaista Jumala yhdistänyt yhteen, syntisen ihmisen ja Kristuksen ristillä. Ja kun syntisen ihmisen usko syttyy Kristuksen Jumalan vaikutuksesta ja Pyhän Hengen työstä, niin siinä samassa hetkessä syntinen ihminen yhdistyy Jumalan poikaan, siis Jumalan aarre haittaa ja kaikkiin taivaallisiin rikkauksiin, mitä Jumala on annettavana. Jumala ei voi antaa mitään enempää kuin oman poikansa. Siis kristitty on niin uskomattomassa asemassa, minkä takia Uusi testamentti yhä uudestaan palaa sinne, että teillä on kaikki hengellinen siunaus Kristuksessa. Ja sitten Paavali yhä uudestaan toivoo, että kumpa te näkisitte ja käsittäisitte teidän asemanne. Ja hän sanoo, että jos te käsittäisitte Kristuksen rakkauden, meidän asema hänessä ja mitä Jeesus kokee meitä kohtaan ja mikä on meidän asema Jumalassa, niin täyttyy sitten kaikella Jumalan täyteydellä. On muuten hirveän vahva kohta. Kun me ajatellaan, että me haluttaisiin täyttyä Jumalan täyteydellä, niin Paavali sanoo, että ei se meikään sen kautta, mitä te teette tai olette tai vältätte,
vaan että jos meidän sisäiset silmät, ne hengen silmät näkis Kristuksen rakastavan katseen Jumalan palveluksessa, Raamattu-opetuksessa, kristittyjen yhteydessä, niin se tulvahtaisi meistä hyvänen aikaa. Mä oon rakastettu tällaisena. Se, että meitä yhdistyy Kristukseen, sillä on pyhityksen kannalta sellainen vaikutus, että meidän entinen elämämme, mitä Raamattu sitten kuvaa, nyt mennään näihin termeihin ja mä en pitkään näissä viivy, koska nämä vaatisi sitten paljon aikaa. Puhutaan vanhasta ihmisestä, vanhasta osasta tai lihasta. Raamattu sanoo, Paavali opettaa, että se osa meistä on ristiinnaulittu, siis meidän vanha ihmisemme. Ja toiset sanoo, että se on kokonaan pois pelistä, mutta se on tehty niin kuin toimintakyvyttömäksi. Jos ennen meidän täytyi totella se meidän vanha luonne, joka haluaa, ei mitään muuta kuin tehdä syntiä, ja haluaa tehdä täysin eri tavalla kuin Jumala haluaa, niin nyt se on saanut niin kuolin iskun. Ja sitten meissä on uusi osa, jonka Pyhä Henki on uudistanut, meidän henkemme, ja sitä osaa me voimme ajatella omaksi uudeksi itseksemme. Oletteko te vielä? Mä katson teidän ilmeitä, että menenkö mä vielä syvemmälle vai onko tämä ihan tuttua? On, varmasti. Ja samalla kerrataan vähän. Siis me kristityt olemme nyt tällaisessa ikään kuin välitilassa. Ja nyt jos joku ihminen meistä miettii, että miksi ihmeessä mä koen, kun mä oon kristitty, niin tämmöisiä kiusauksia, himoja ja haluja ja asioita, ja miksi Raamatun lukeminen tuntuu niin työläältä, ja miksi mä haluan rukoilla ja muuta, kun olen mä sentään uusi luomus. Se johtuu siitä, että meissä on nämä kaksi osaa edelleen. Sinne saakka, kunnes mennään taivaaseen. Ja se vanha osa koko ajan siellä häiritsee meitä. Ja Paavali sanoo 7. luvussa, että hän ei tee sitä hyvää, mitä hän haluaisi. Se vanha osa vaikuttaa siellä, että se mitä hän niin kuin sisällään, hengellä, uudella osallaan haluaisi toteuttaa Jumalan tahtoon, niin hän huomaa niin kuin jäsenissään toisenlaisen lain. Tietääkö joku, mitä tuntuu? Haluaisi toimia paremmin tai elää hengellisemmin tai vastustaa paremmin syntiä ja sitten huomaa ikään kuin itsessä jotakin sellaista, jota ei voi sanoa, että se on vain olosuhteissa tai puolisossa tai jossakin muualla, vaan se on itsessä, jos on ihan rehellinen. Niin Paulus on hänessäkin on sellainen asia. Ja nyt sitten pyhitysopetus on minun mielestä monesti keskittyy siihen, että kuinka me pidämme sitä vanhaa osaa niin kuin kurissa ja kuinka se uusi ihminen pääsisi elämään vapaammin. Ja siinä käy vääjäämättä silleen, tästä voidaan sitten keskustella, että se meidän huomio kiinnittyy nyt siihen, mitä minä teen. Huomaatteko? Ja silloin kun mitä minä teen, kun se kiinnittyy minun itseeni, niin silloin se katsoo jostakin muualta pois. Mutta Raamattu ei opeta, sanotaan ehkä nyt vähän niin kuin herättää keskustelua, että pyhitys on meidän vastuullamme. Meitä on kyllä kehotetaan voimakkaasti pyhittymään, kasvamaan sinne suuntaan, minne Jumala tahtoo. Mutta meitä ei opeteta niin, että saamme sen tahdon voimallamme aikaan. Itse asiassa Jeesus sanoi viinipuuvertauksessa just tästä, kun hän sanoi erittäin vahvasti, että ilman minua te ette saa aikaan mitään. Se on niin kuin meidän ihmisyydelle ja meidän omavoimaisuus, itseriittoisuuden vahvat sanat. Eikö nyt sentään ihan pikkusen jotakin kumminkin? Ei, vaan että hänen pitää vaikuttaa, siis hänen elämänsä meissä vaikuttaa sitä kaunista hedelmää, mikä tulee muille. Nyt oikeastaan, ehkä jos tästä alustuksesta joku asia jää mieleen, mä tiedän, että kohta pidetään pistokkaat, niin kukaan ei tule saamaan 7 korkeampaa. Jaana pelottaa jo, mä tiedän. No sulle ankaremmat. Nimittäin mennään jakeeseen 6, kun Paavali sanoo, että mehän tiedämme. Hän käyttää siinä semmoista sanaa, joka ei tarkoita pään tietoa, että mä tiedän kristin opin alkeet tai miten kristin oppi toimii. Vaan hän käyttää sellaista sanaa siinä, mä otan toisen vertailukohdan, Filippiläiskirja 3 ja 10, jos haluat kääntää sinne. Siinä on sama sana, mitä käytetään nyt tässä, mehän tiedämme, kun Paavali sanoo, haluan tuntea Kristuksen. Siis se on sydämellä tuntemista. Sana tarkasti se tietäminen tarkoittaa siis tuntemista tai tunnustautumista.
Se on Jeesuksen tuntemista sydämen tasolla. Nyt me puhutaan sitä, miten pyhitys toteutuu meissä kristyissä. Se tarkoittaa tämä sana sitä pyhityksen yhteydessä, että olen oppinut sydämelläni tuntemaan vapahtajani Herraa Jeesusta. Ja siinä tuntemissa me ollaan jatkuvasti matkalla ja kehitytään. Ja Kristuksen tunteminen vaikuttaa minussa niin, että elämässäni alkaa näkymään evankeliumin tuomaan muutosta. Kun mä oon tekemisessä vapahtajan kanssa, siinä on vääjäämättömiä seurauksia. Ja kun me olemme tekemisissä, olemme Jeesuksen kanssa ja tulemme hänen luokseen itsessämme tyhjinä, jatkuvasti itsessämme tyhjinä ja syntisinä, niin usko ei ainoastaan vaikuta siis tiedon tasolla, vaan mitä vahvimmin sydämen tasolla. Tästä Paavali sanoo, se vaikuttaa koko elämään. Hän puhuu, että en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Hedelmät siis, mitkä syntyy, ovat Jeesuksen aikaansaamia hedelmiä, hänen henkensä vaikuttamia, tulosta suorasta elämän yhteydestä Kristukseen. Huomaatteko, että ei ole kovin vaikea asia enää, siis että ei ole kovin teoreettinen juttu, että kun osaat nyt nämä 10 pyhityksen askelta, osaat ensin katsoa oikealle ja sitten vasemmalle, vähän niin kuin suojateten yrittäisi, että osaat tehdä niin ja näin, niin sitten osaat pyhittyä. Niitä joskus siitä tehdään tosi vaikeaa, eikö totta? Että sun pitää ymmärtää se ja tämä ja tuo. Nyt Raamattu sanookin, että Kristuksessa on se kaikki meille jo annettu. Ja se on hänen yhä syvempää tuntemista. Me tullaan vielä kohta tähän lisää. Jeesus itse opettaa, äsken siellä viittasinkin, että me kannamme hedelmää siinä määrin, kun me olemme yhteydessä häneen. Nyt mun on pakko tässä vaiheessa sanoa, jos onkohan mulla aikaa, semmoinen vertauskuva tähän Kristuksessa pysymiseen. Nimittäin meillä oli aikanaan semmoinen riippahernepensas. Onkohan joku kuullut tätä juttua, jos mä oon kertonut se ehkä ennenkin. Ette te ehkä ole koskaan kuullut, Matti. Että jos pyytänytkään mua tänne muuten, siitä voi tietää, että aina puhuu uudelle yleisölle. Meillä oli semmoinen riippahernepensas ja tuli talvi ja siinä oli tosi runko ja sitten ne oksat nousee ylös ja sitten ne kaartuu alas niin kauniisti. Ja se oli kukoistava puu, kunnes tuli talvi. Ja ne alaspäin roikkuvat okset jäi sinne lumeen vangiksi tai lumeen sisälle arvatenkin. Ja mä vielä kolasin lumia siihen sitten pihalta siihen oksan puun päälle ymmärtämättä, mitä tapahtuu sitten kun tulee kevät-talvi ja se lumen pinta muodostuu jääkovaksi ja ne oksat jää sinne vangiksi. Ja kun se rupeaa vajumaan kevään auringon poltaessa se lumen pinta, niin se repi niitä oksia alaspäin. Ja kunnes sitten yhtenä päivänä huomasin, että se oli ne kaikki oksat tuli irti siitä rungosta niin, että oli aivan enää siitä niin kuin alapuolen, huomatkaa mä oon mies, miten mä pystyn kuvaamaan kasvitieteitä. Mutta siinä puussa on siis jonkinlainen ulko-osa. Tää niin kuin iho. Ja se oli enää niitä ulko-osasta enää kiinni sitä kuoresta käytännössä. Ja mä olin ihan varma, että se puu on kuollut. Että ei ole mitään, että tänä keväänä ja kesänä ei voi tulla mitään elämää siihen, vaan mun tehtävä nyt on nostaa se maasta ja kaivaa ja heittää pois. Ja mä ajattelin, että jos mä kummin kokeilen sitä, että mä sidon ne oksat, että mä laitan ne kiinni niin kuin nyt ihmisenä ja koitan nyt tunkea sen siihen paikalleen sinne kaikki oksat ja jollakin teipillä teippasin ne kiinni siihen. Ajattelin, että tää on ihan turhaa, mutta kokeillaan kumminkin. Kun tää on ollut monen vuoden kasvatustyö, tää riippahernepensas. Sitten tuli kesä ja yhtäkkiä jossain vaiheessa muista ikkunasta katsoneen, että hyvänen aika, että tuossa puussahan elämää ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Miten se on mahdollista? Ja miten tuo puu näyttää niin kuin ihan samalta kuin viime kesänäkin, jopa vielä kauniimmalta. Ja menin katsomaan niitä murtumakohtia ja otin pois ne mun teippaukset, niin ne oli niin kuin lujasti kiinni siinä rungossa. Jopa niin, että ne oli vahvempia ne kohdat, mitkä oli aikaisemmin menneet rikki. Ja se oli mulle vahva niin kuin opetus siitä, että mitä se puun elinneste saa aikaan, eli mitä Kristuksen rakkaus saa aikaan niissä oksissa, eli meissä, jotka ollaan irtoamaisillaan hänestä. Kun me koetaan, että nyt meidän synti painaa niin, ja me ollaan niin huonoja ja näin huonoja, eikä Jumalakaan ehkä voi rakastaa enää tämmöistä uskovaa. Ja kun me saadaan kuulla Kristuksesta, joka rakastaa, ja hyvästä paimenesta, joka tulee hakemaan meitä, niin sanoma hänestä evankeliumi saa aikaan sen, että uskova kiinnittyy takaisin ja
kiinnittyy tavalla, että se hedelmä syntyy sieltä sen Jumalan työn ansiosta. Ja sitten mä itse asiassa koin, että okei, että mä leikin vähän aikaa Jumalaa siinä. Että mä olin se, joka yhdisti, niin kuin Jeesus sanoi, että viinitarhuri jatkuvasti yhdistää oksia puuhun. Sitä hän tekee meidän elämässä. No nyt mulla on sitten kysymys, tämä on vielä vähän teoreettista, että miten Jeesusta opitaan tuntemaan. Ja tietysti varmaan moniakin eri tapoja, totta kai lukemalla Raamattua ja käymällä seurakunnassa. Ehkä yksi keskeinen asia tai tapa on se, että me alamme tarvitsemaan häntä. Nyt mä haluaisin puhutella sinne. Isto itse asiassa laittoi mulle tähän ennakkoon tietoa, että tämä ei saisi olla pelkkä teoreettinen luento, vaan tämä pitäisi koskettaa meidän arkielämää. Ja nyt mä yritän tulla sen arkielämän puolelle. Nimittäin pyhityksessä en usko, että siinä on niin aikanaan uskoa, että siinä on useita portaita, missä mennään. Ensin on tämä kuuliaisuuden 1 porras, ja kuuliaisuuden 2 porras ja 3 porras, ja sitten lopulta siellä on palkinto siellä päällä. Vaan näen, että siinä on 2 vaihetta. Ja se ensimmäinen vaihe on se, että kristitty alkaa nähdä omaa syntisyyttä ja kuollutta tilaa suhteessa Jumalaan. Ja se ei ole kovin helppoa. Se itsensä katsominen siinä mielessä. Ja se on itse asiassa varmin merkki, että Pyhä Henki tekee työtään, kun ihminen näkee, että hyvän aikaa, että minussa on puutteita ja ongelmia. Ilman sitä työtä, mitä Pyhä Henki tekee, niin meistä tulee tekopyhiä. Ja me nähdään vikoja vaan toisissa. Ja mä uskon, että sen takia niin paljon onkin seurakunnat on riitoja, että me nähdään toisissamme ongelmia. Toiset juoruille ja toiset käyttäytyy niin, että näin, mutta me itse emme. Ja sitten toinen vaihe, ensimmäinen vaihe on se, että näkee oman puutteensa. Toinen vaihe on se, mikä liittyy ensimmäiseen vaiheeseen, että kun kerran mulla on nämä puutteet, niin mä näen oman pyhitykseni ja hengellisen kasvun täysin mahdottomana. Siis pyhitys on mulle mahdotonta. Pyhityksen lähtökohta on se, että kristitty ymmärtää, että mä en pysty itseni pyhittämään. Joskus nuorena uskovaisena kuvasin sitä niin, että itse asiassa vieläkin mun mielestä toimii se vertauskuva, että kun ottaa pihamalta kiven ja koittaa puristaa sitä, niin yhtä helppo kuin saada sitä kivestä vettä puristamalla on saada itsestä pyhitystä aikaan. Sen sijaan kun me huomataan, että meistä ei siihen ole, niin me hakeudumme Jeesuksen luokse turvaan ja huudamme häntä avuksemme ja pyydämme, että hän antaisi meille sitä, mitä meiltä puuttuu. No sitten sitä seuraa taas se ensimmäinen vaihe. Se on vähän semmoinen ensimmäistä vaiheesta toiseen siirtyminen, nimittäin se hengellinen kasvu. Sitten tulee taas se vaihe, että Kristuksen rakkauden kautta me ymmärrämme, että oikeasti me kelpaamme tällaisina. Me uskallamme katsoa itseämme entistä syvemmälle itseämme. Ja nähdään, että hyvän aika, että minussa on tämmöisiäkin puolia. Ja minussa on tämä vastahakoisuus Jumalalta, jatkuva kapina. Ja oikeastikaan tästä ei tule pyhitystä aikaa, joka johtaa mut taas Kristuksen luokse. Te tiedätte kuuluisa raamattuopettaja edesmennyt David Wilkerson. Hän kertoo eräässä kirjassaan, hän oli ollut vuosikymmeniä maailmanlaajuisessa julistustyössä ennen sitä, kun hän kertoo semmoisesta pisteestä omassa elämässään, kaikkien mahdollisuuksien loppu, jossa hän sanoo, että kun ei jaksa enää kyyneltäkään päästää, kun on niin pettynyt itseensä, on niin nolla, että on kaiken huutamisensa jo huutanut siinä omassa taistelussaan, pyhitystaistelussaan ja siinä kasvutaistelussaan, ja että Jumala muuta ja tee. Kunnes tulee semmoinen piste, että ei jaksa enää yhtään. Että tämä oli tässä. Siinä pisteessä hän vasta ymmärsi, mitä evankeliumi on. Että kun Kristus tulee koppaamaan alhaalta päin voimattoman heikon ja kaatuneen kristityn, kun hänen armonsa tulee niin alas, että kysymys onkin hyvänen aika Jeesuksesta eikä minusta. Ja silloin hänen sanomansakin muuttuu, lukee hänen loppupuolensa kirjoja. Tässä prosessissa, tässä ykkös- ja kakkosprosessissa, mitä me seilaamme uskossa kasvussamme, me tarvitsemme kuulla jatkuvasti evankeliumia. Nimittäin, jos meille ei nosteta Jeesusta esille niin kuin Mooses nosti vaskikäärmeen, niin että Jeesus loistaa isolla ristillä täällä meidän edessä, niin me käperrymme itseemme ja ajattelemme, että ei meistä ole tähän uskoa. Eikö totta? Mutta kun näemme aika ajoin seurakunnassa kuulemme evankeliumia ja me ymmärrämme
yhä uudestaan sillä oman avuttomuuden keskellä, että hyvän aika. Tässä on Kristuksen rakkauden, Jumalan rakkauden mitta ja se riittää mulle. Tässä on mun Jumalan lapseus, tässä on vanhurskautus, Jumalan hyväksyminen ja tässä on mun pyhitykseni ja tässä on mun uskoni kasvu. Onko muuten aika lähellä jo? Mulla on vähän sellainen tunne, että mä rupean ylitän. Jatka vaan. Okei. No, vielä haluan askeleen henkilökohtaisempaan suuntaan viedä tätä opetusta, jatkaa tuosta aikaisemmasta vähän. Nimittäin pyhityksessähän on siis, mitä nyt on tankannut yhä uudestaan, mikä on kyllä vaikea oppia. Siis niin yksinkertainen asia kuin se onkin, että kristiuskossa on kyse Kristuksesta, eikä meistä. Hän on se Jumalan lahja, joka on annettu meille niin kuin kokonaisvaltaisella, kertakaikkisella tavalla ehdoitta. Ei niin, että saat enemmän Kristussa, kuin olet kelvollinen ja parempi, vaan meille onnettomille on annettu kokonaislahja yhdellä kertaa. Ja siis se on mahtava uutinen. Se on niin kuin lottovoitto, mikä kuuluu sulle ja mulle. Mutta Jumala näyttää olevan se ongelma meidän ihmisten kanssa, että kun hän haluaa lahjoittaa ja avata meille niitä rikkauksia, mitä hän on pojassaan ristillä meille antanut, niin Jaakko sanoo omassa itseviisaudessaan ja itseriittoisuudessaan, että ei kiitos, mä pärjään ihan hyvin omillaan. Että mä pyydän sitten, kun mä tarvitsen erityistä apua, ihan hyvin tässä menee. Tiedätkö semmoista olotilaa? Ja jotta kukaan ei tiedä. Tämä menee hyvin. Se on hyvä vastakaiku. Tiedättekö semmoinen puhuja yleisövälinen semmoinen? Joo. Ja jotta siis Jumala voisi lahjoittaa meille sitä syvintä hengellistä elämää ja antaa meille merkitystä ja lahjoittaa meille Kristusta, niin hän joutuu tyhjentämään meitä. Ja nyt mennään siihen kysymykseen, että oletko kokenut elämässä tätä Jumalan riisuvaa työtä? Kun nimittäin niin moni kristitty itkee ilman, että toiset näkee sitä, että miksi mulla on tämä ongelma elämässäni. Miksi mä taistelen tämän asian kanssa, tämän olosuhteen tai sairauden tai riippuvuuden tai vaikeiden ihmissuhteiden tai työttömyyden tai jonkun masennuksen ja mielialojen tai mielisairauden kanssa. Miksi mulla on tämä? Sitten voi olla sellainen kokemus, että kaikilla muilla menee paremmin, kun muut näyttää niin hyvinvoimiselta, koska meidän täytyy vähän näyttää, kun me tullaan kokoon, niin parempia kuin me ollaankaan. Siinä erilaisten asioiden, olosuhteiden, ongelmien ja vaikeuksien kautta, mitä Jumala sallii meidän elämään, meidät tehdään heikoiksi ja me kysytään Jumalalta, että Jumala, miksi näitä asioita tulee? Jos sä kerran rakastat meitä, jos sä kerran hyväksyt meidät yhteyteesi ja oot meidän puolella, niin miksi näitä vaikeuksia tulee? Ja sitten vihollinen sanoo meille, että siinä huomaa, että Jumala ei rakasta sua. Sä näet näistä ongelmista sen. Jumala ei voi rakastaa tuommoista. Vastaus on siinä, että Jumala haluaa sitoa meitä yhä tiiviimmin poikaansa kiinni. Hän haluaa antaa meille sellaista, mitä me ei ensin ymmärrettäisi itse tahtoa. Syvintä hengellistä elämää. Ja vasta heikkoina me tartumme Kristukseen kuin viimeiseen oljenkorteen. Tästä ihan lopuksi, mä oon hyvin loppuvaiheessa, ei puoli tuntia enää. Paavali sanoi omassa elämässään, mä oon puhutellut paljon se, kun hän sanoi, että hän on mieltynyt heikkouteen. Niin mä ajattelin, että kuinkahan paljon heikkoutta hän mahtoi kokea, että hän voi sanoa siellä korinttilaiskirjeessä, että hän on mieltynyt siihen. Eihän kukaan meistä haluaisi sanoa, että on mieltynyt heikkouteen. Mehän miellytään vahvuuteen, omaan vahvuuteen ja omaan onnistumiseen. Hän on löytänyt sieltä heikkouden kouluissa jotakin suurempaa kuin hänen oma heikkoutensa. Hän näki, että nimenomaan kun hän on heikkona, niin hän löysi sitä suunnattoman Kristuksen, joka kannattelee häntä. Voima tulee täydelliseksi Jeesuksen nimessä. Joo, se menee juuri niin. Hän ymmärsi se yhtälö, että ei hänen vahvuus ja Jumalan vahvuus, vaan hänen heikkous. Hänen niin kuin ei mitään plus Jumalan kaikki. Se on se kristillisen elämän yhdistelmä. Nyt sitten alussa vein teidät sinne mielikuvissa, sinne virralle, joki oisiin ja uimapatjalle ja mentiin sinne uimapatjan päällä.
sitä virtaa pitkin ja puhutaan pyhityksestä. Ja se liittyy tämä mielikuva siihen, että mä haluaisin pyytää tai kehottaa tai rohkaista sua luottamaan siihen, että me levätään siis Kristuksen varassa. Hän on se meidän uimapatjamme. Ja virta on se Jumalan johdatus ja pyhä henki, joka meitä vie eteenpäin meidän elämässä kohti kaikkea Jumalan tahtoa ja kohti pelastusta. Ja me saisimme levätä siinä virrassa ja antaa sen virran viedä. Jotenka pyhitys ei olekaan enää sitä, että mä koitan epätoivoisesti itse pyristellä ja niin kuin se uimapatjan kanssa niin kuin kauhoa, ikään kuin se virta ei olisi vahva ja veisi mua eteenpäin. Nimittäin sellaisessa elämässä väsyy hyvin helposti. Ja saattaa ajatella, että ei tässä uskosta, että en mä ole tähän uskoon. Me saatetaan siis itse pärskiä pyristellä ymmärtämättä, luottamatta siihen, että oikeasti meitä kuljetetaan eteenpäin. Tai toisaalta me saatamme sen mielikuvan mukaisesti ottaa kiinni siellä patjalla ollessamme kaikista risuista ja nurmikosta ja muusta, mitä saadaan kiinni, ja koittaa, että me emme mene samaan suuntaan, koska me pelkäämme Jumalan suunnitelmia. Ehkä Jumala haluaa irrottaa meitä jostakin sellaisesta, mikä on hänen silmissään vahingollista meille. Me haluttaisiin päästää irti. Siinäkin haluaisin kehottaa meitä ihan omakohtaisten kokemusten kautta luottamaan siihen, että mitä Jumala sanassaan sanoo ja miten hän kehottaa meidän elämää, kun hän haluaa viedä meitä eteenpäin ja pyhittää meitä ja irrottaa ehkä vääristä asioistakin, niin se on meidän elämän parasta. Ja Jumala sen tekee. Kiitos.